höyliä tuosta ostanut, voi pleikata munakarvat. Munakarvat tuossa illalla. Pesija oli jönglööri. Hän on ihmemies Intiasta. Hänellä on taskussaan vittu piimeplantaasi. No niin, näkkökö siellä? Perkele! Vaan! Ai vittu! Nyt tuli damaakke! What? Nyt laitetaan kultainen öljypohja sitten paikalle ja tuota, minkälaista rottoa löytyisi? Oikeeta. En tiedä, kun pillua on ollut, niin olisiko siitä tullut? Onko ollut aikaisemmin joku? On, kat niitä ollut vaikka mitä. Iltaa, se on pillupoliisi täällä. Hyvää huomenta Suomi! You fucking huke! Tulta maantienojasta. But I am now back. The enemy was very dangerous. The enemy tried to kill me, but I was fighting. And I have my Batmobile. I have a new weapon. I have a rocket launcher in me. But I be soon back and I will destroy every enemy in this planet. Minä kuljen sinun aivoissa tällä hetkellä. Minä olen osa sinusta. Minä olen taikuri. I fuck the ass, I fuck. Siellä sitä muualla olla, minä olen saatanut pilluprofessori. Minä olen se kuuluisa pilluprofessori tätä Savosta. Minä tiedän tämän, minkä takia sinä mainitsit, minkä takia? Minkä takia sinä mainitsit, mutta minkä takia? Minkä takia sitä voi? Nyt tullut miljoona! Ei vittu! Koettakkeet ihmiset ymmärrätte tätä!